tämmöisiä asioita mä mietin. Että jos joku haluaa kysyä. Mä en tiedä miksi mä mietin tämmöisiä. Mä oon varmaan kasvanut jotenkin kieroon jossain vaiheessa. Mutta siihen on syy. Mä olen Riihimäeltä. Ja mulla oli tarhassa tarhasetä. Ei tarhatätiä, vaan tarhasetä. Joka oli lievästi pelottava, koska sillä oli henkisiä ongelmia. Sillä oli ensinnäkin Touretten syndrooma. Kaikille, jotka ei tiedä, Touretten syndrooma on se, kun huudetaan kirosanoja pakolla. Sen lisäksi sillä oli narkolepsia. Ja nämä asiat jotenkin vaan aina, molemmat kohtaukset, räjähti yhtä aikaa päälle. Meillä oli aika mielenkiintoisia laululeikkejä. No niin, lapset, eiköhän leikitä kaikki yhdessä. Kaikki mukaan. Pää, olkapää. Perse! Vittu! Tapahtutaan! Silmät, korvat ja vatsaa taputa. Okei, siinä oli mun setti. Tältä erää.